Niin joo. Minuutti mennyt, Juise. Aika tyylikästä piirsiä. Aivan 2 minuuttia. Kasvoisi liikaa. Tunnin ottolohkoja on 200 €. Se on kans vähän mukalta niin aika. Hyvin jatkaa. Ota se kieliotiin vaan. Ennen kuin meet alas, niin varmistaa, että se ote on kunnolla. Muuten niin käytä sitä sweepiksi. Hyvä. Juise, Hyvä kontrolli. Juise, työnnä se päätä poispäin susta. Työnnä poispäin susta, just noin. Hyvä. Päätä oma pääse leuan alle, älä oo siellä. Juise, vähän balanssia paremmin, se on vähän liian korkealla nyt. Juise, 2 mennyt. Juise, hei, ota parempi positio. Miksi sä ota päätä kiinni? Sinne niskantaa, just sieltä. Jos se tarjoaa selkää, niin muista huukkeja. Pääsin sinne niskantaa, Juise. Juise, hei, ota nyt se positio ensin. Hyvä positio ensin. Kyllä se tulee sieltä sitten. Kuuntele. Se on kelpoinen vasta. Juise, ei tuu ensin ohi. Tuu ohi vaan. Juise, 40 sekkaa, sit alkaa pisteet. Tarkkana nyt. Juise, oikea polvi esille. Ota mountti nyt ensin, hei. Älä lähde hakee mitään tyhmää. Hyvä kontrolli. Juise, pisteet, nyt. Nyt paina se jalka. Juise, painettaa. Sinne leualle. Noin. Pidä siinä. Tuomarilla sut on keskellä. Hei, missä pisteet on? Pisteet, hei. Juise, pysy päällä. Juise, kuuntele, pysy päällä nyt vaan, älä mene alas. Jalat 3-0. Nyt proolaat, saatana. Kuuntele. Jalat taakki saman tien. Noniin. Jalat taakki, jalka irti ja sit meet. Työnnä se vaikka halfpiin siitä, ihan sama, älä mene alle. Kuuntele. Alle et mene. Pysy päällä vaan. Jalka irti ja siirryt. Juise, sulla on 2 minuuttia jäljellä. Tarkkana vaan. 3-0, Juise. Hei, toimintaa nyt vaan. Uske päälle, ihan sama. Juise, ei mitään löysää tuolla. Meinaat suuttaa. Joo, se 1,5 minuuttia. Puolitoista Juise, tarkkana vaan. Varo suuttei nyt. Juise. Kunnolla. Juise. Vedä alasta siitä. Keskity. Rykäs taakepäin. Hyvä. Nyt lähdet kiertää selkäpuolella. Kierrättä kaada. Kierrättä just sinne vaan. Ette se kaada, se on ympäri siitä. Pidä siinä kontrolli. Kontrolli siinä. Minuutti 10. Jaksaa. Jäljellä enää Juise. Pidä se siinä. Juise, älä mene dippiin, älä mene siihen. Katki jalka irti. Scrolla vasen jalka. Scrolla. Älä mene deep halfiin. 50 sekkaa, Juise, 50 sekkaa. Varo kippiä sama.
30 sekkaa Juise! 30 sekkaa! Juise, ei mitään hölmöä, ei mitään hölmöä! Ei mitään tyhmää, ei. Hyvä! Pidä siitä. 20 sekkaa Juise! Ei pisteet tuomari, mikä tää on? Olihan tossa nyt jo vittu 3 sekkaa. Mikä tää on? Mount piste. Ota selkää. 5 sekkaa Juise! 5-0 Juise, ei tarvitse tehdä mitään, pidä siinä. Seuraavaksi on Markkola vastaan se. Pysy vaan Juise, ei mitään. Voitiko ne kyllä? Kello on nyt 10. Ei ole siellä.